Oh fuck, tervetuloa taas tänne pelien ihmeisen maailmaan. Tänään testis tämmönen peli kuin Generation Zero. Tsekataan tälleen, mitä tässä pitää tehdä, mikä tässä on homman nimi. Ja tälleen? Joo. Okei, en mä tota halunnut ihan sama. Mennään main menu. Okei, nyt uusi. Create new. Mitä tässä pystyis tehtämään tossa siisteen? Miten tää vaikuttaa tähän elämään? Aha, vähän tulee jotain erikoista juttua. Skin tone. Metalhead. Military. Rebel. Punkkitunkki. Joku äijä. Sitten lisää äijä. Otetaan tommonen military dude. Onks tästä hullu style? No aika style to. Mikä on difficulty? Se on juttu. Joo, mulla ei oo mitään havaintoa, minkälainen peli tää on. Tässä yksi juttu, mä siirrytän mun kameraa. Oh shit, toi ei oo kamera. Hei, haloo. Ei, mitä helvetti nyt tapahtuu? Mä haluun ton ja ton. Noni, nyt. Fuck nice. Näkyykö se nyt? Juu, ihan ok. Search the house for anything of use. Aha, mitäs pilluu nyt tapahtuu, no en tiiä. Onks tää huusi? Alright. Mites tää toimii, jos mä pistän valon kiinni? Ihan Jeesus. Antaa olla tolleen, kun vähän häikäs silmään. Okei. Okay. Ytterviik. Weapons. Aha, nyt tapahtuu jotain tapahtuu. Pistää äänet ihan täysille, kuolaan jos kuolaan. Eikö mitä? No niin, tässä on pölökkyi. Täällä on lisää pölökkyi. Ja tää lootii. Flyt Arne. No selvä. Mä olen niinku Ruotsis. Tarina kertoo niin. Kato ihan läpälyks juttu. Ah, napsi. Mulla on tommonen niinku tommonen resoluutio päällä. Mitä ihmettä? Hajokaa koko maailmassa, pistän tälleen. No ehkä ei kun hajonnu. V-synkki helvetti, imekää paskaa. Tuolla on graphics, ultra ihan ok. Joo. Pick up flashlight. Where is the flashlight? This is a gun. You put hand in gun and shoot people. Onks tää mikä? En tiiä. Missä fuckissa se helvetin flashlight? Meni vähän ohi. Tässä. Eiku tää, mikä helvetti tää on? Hold E. Se oli flashlight. No helvetin hyvä juttu. Oli aika jännän näköinen flashlighti. Mä tykkäsin ihan sikana. Onks joku patteri? Mulla ei yhtään paukkuu tähän. Mikäs tässä on? Tässä joku lappu. Onks se ruotsiksi? Ystäni read more. Se on banking handwritten note. Joku on yrittänyt soittaa himmaa. Joo, jotain tapahtunut. Sitten oli ihan siistiä. Sitten mentiin johonkin mutsille. En tiedä mitä siinä luki, mutta paljon ei kiinnostanut. No eiks vähän näin mene pelejä silleen niinku... Kiinnostaa, jos kiinnostaa. First aid kits can be used to restore health for yourself. No helvetti, kun en tiennyt tommottis. On aika jännä. Mä voisin halua paukkuja tähän mun pyssyyn. No en mä mitään paukkuja tarvii. Mä vedän mun mavasikeli perseeseen vaan. Just semmosen. Siinä on herätyskello. Ikea jotain. Juthui. Pystyis ne laatikot avaa? Helvetin hyvä juttu, että pysty. Nimittäin mikään ei ole ärsyttävämpää, kun mennään keittiöönkin pelissä. Sit siellä on joku 1000 laatikkoa ja hyllyä ja kaikkea muut paskaa. Ja sit tota... Niistä ei löydy mitään. Tutkit joku viikon siinä, niin ei ollut mitään näissä. Kiva juttu, ihme persettä.
Jos sota tulee, niin sit se tulee. Niin siin luki. Okei, siellä on joku tommonen klippan laatikosto. Ei oo hirveesti mitään täällä. Tää on aika tyhjän näköinen jutska. Voidaan säikäyttää ihmisiä, jos tulee niinku hillu. Mä otan pyssyn, niin sanotaan niinku pam pam! Siin säikätään. Okei, nyt tossa on tommoset binokulaarit. It is a fucking police popo car. Voidaan me mennä pois. No varmaan. Oh, tää osas hyppää, aika hullu. Ai Jeesus, nyt sattui jalkaan. NS pystyy vaihtaa ammoa. No eipä paljon ammoa. Mä lähden menee. Mun nenä nimittäin rupes kutittaa ton. Mennään tänne. Okei, tuolla on tommonen... Okei, en mä tiedä. Okei. Otetaan kaikki. Me saatiin paukkui. Se on vissiin joku robotti. Onko se joku robotti juttu? Open. No on kyllä hienon näköinen Volvon moottori. Kyllä ei olisi mitään niinku hienompaa olla maailmassa. Siinä on letkuu ja sitten on tommosia säiliöitä ja tota, tossa on tommonen juttu. Täällä on ruumis. 762 full metal jacket. Otetaan semmoista. Oiskohan niihin niinku semmonen asekki? No mitäpä helvetti täällä? No hollow pointte. No nyt rupes löytyy paukku. Okei. Okay. Tonne varmaan pitää mennä. No mennään kattoo. Oh my god. Oh shit, nyt jännittää. Kuoliks mä? Enpä jää. Älä hei herra jemälä ammu minua. Hei, mitä helvetti sä ammut? Perseessä tämmönen peli. Mennään tän piiloon. No hyvä, onko tämmönen hirve... No niin, nyt se on. Osaat se kuolla? No osaa se kuolla. Break of Dawn, mission complete. First blood. Saanko mä ton? No eihän mä saa. Kaikki vaan. On aika helvetin kovalla, mutta taistelu äsken. Toivottavasti ette kuulu mitään. Mihin sit? Okei, pitää löytää, eiku siis seurata tietä. Oliko se joku inventaariosysteemi? Kiistä. Joo. Tuo on niinku paukkui. Täällä on jotain rattaita. Voinko mä käyttää tämmösen? Okei, se on neloses. Näppärä juttu. Onko tässä taas skillee? No en mä eikö säätä. Noin. Missäs mun pyssy on? Kolmosessa. Nice. Jo, at any time jotain siellä luki. Pystyy lukee kaikkea. Onks toi mörkö? Oo. Tässä olisi tämmönen juttu. Mä antaa ton mennä tonne. Mennään tänne. Nyt. Oh shit. Find a place to hide. Mennään tänne. Ei saatana. Minä en mihinkään kombattiin haluu. Mennään tänne moottorin piiloon. Oi saatana, nyt jumalauta. Kunno. Fucking. Snipa. Runkkari. Älä viitti, hei. Okei, mikä he... Entä nyt saatana, kun ihme ääni kuuluu? No sehän oli maailman nopein mörkö. Kuolit se? Kyllä. Tai en tiedä, pystyykö kuolla, mutta ainakin tuhoutu. Ah, oh, siellä on kuin runkku saatana takanakin. Mä häträs vaan kaikki. Mistä sä ammut? Hei helvetti, tossa joku! Onks tossa? Oh! No mitä järkeä tossa on?
Kyllä. Oh, oh god man. Tuollakin on mitä helvettiä, tähän hulluna. Minä lähden menee nähään. Täällä on paperit. Mulla on, mä haluaisin vaan tutkia tää kaikki. Saat mulla robotteita joka puolella. Käyttää sä? Kyllä sä käyttää. Hei, mitä? Mistä helvetistä sä nyt ammut? Häh? Tähän menee, ihme paskaa. Mä menen kirkkoon. No sinne näkee pitää mennäkin. Älä nyt helvetti tommosia ääniä päästä tässä. Sometimes being stealthy pays off. Juu. Oh my fucking ass, tuolki jotain hiljattomia. Ei Jeesus nyt saatana, ei jumalauta. No pir pir tulki. Juu, tuolla on 1000 jäbää. Ei ne mua nää. Ei pysty näke. Mä vaan juoksen täällä. Mennäks tänne? Kuskaan piiloon. No ei jumaleisön. Noni. Ovi auki. Mä näytän. Ovi kiinni. Osaatko pistää kiinni sen uusiksi? Oi jumala, osas. Ei enää mitään hätää. Ellei ne osaa avaa ovia. Täältä voisi löytyä joku superrynkky. Otetaan toi radio. No joo. Onko mä kyyks? En oo. Tää on ihan helvetin korkea juttu toi. No sieltä vaan. Mitäs täällä on? Storage box. No pistetään noi. Tiilit varmaan tarvitaan helvetistä niitä. Osaat sä pistää? Ahaa. Mä voisin kyllä nää ottaa. Voinko mä pistää ton tonne? No en varmaan. Ai kun joo, ei mä tiedä. No se ihan helvetin hyvä. Tekstiili, otetaan se, varmaan tarvitaan. Okei, siellä on joku location. Old Bettan. No selvä. Toi on ovi. Joo. Onks täältä siistiä? Fireworks, nice. No mitäs täällä? Mitä siinä luki? No mennyt farmille. Meet up with the Andersons. No selvä juttu. Mitä sää ylhäällä? Täällä on radio. Mihin mä tarviin radioita? Onks tää workbench? Recycling station. Okei. Sinne vaan. Mitäs tässä nyt? Tapahtuuks jotain? No en mä tiedä. Okei, sinne meni. Escaped combat. Nice. Ihan suunniteltu juttu. Ei jumat, täällä haulikko. Tähän menis muuten ne jutut, mitä pistin sinne laatikkoon. Hei, pystytkö me kattoo? No ei täältä paljon enää. Mietin vaan, että olisiko tästä näkynyt toi farmi.
tuolla joku tuo. Ei mä tiedä mikä se on. Mis mä oon? Mä oon tää. Onks toi joku? On. 9 mm full metal jacketteja. Siinä radio. First aid kitti, radio. Tää on niinku 1000 radio tää hiton mökis. Cool. Tuo ei kuulosta hyvältä. Mä otan toi Flarekin mukaan. Mä otan kaikki. Miten mä saan kaikki täältä? Kai meille mahtuu kamaa. Ai tuolla on weighti. Hyvin mahtuu vielä tätä miljoonin juttuja. Okei. Okay. Kuka? Okei, okay, moro. Moro! Ei mitään hätää. Jeesus melkein vaan tuli täältä ovesta. Jos tuutte sisään, niin mä ammun teitä. Hello? Ei ne uskaa tulla, ihme pellei. Mennään täältä. Okei, missähän päin se fucking farmi voisi olla? Mikäs tää on? Onks tää taas semmonen fucking juttu? No ippa diippa vaan! Minä menen piiloon? Hei, voisko tässä soittaa pianoa? Hei, tässä joku tekstiilijuttu. Noise reduction. Voisin tehdä jotain? No ei oo skematikkeä. Aika skemästä. Onks se joku kartta? Uu, jumalauta, on. The farm. Waypoint. Menemme sinne. Hirveen pitkä matka. Aloittiko me täältä? Joo. No ei se niin pitkä matka. Me ollaan täällä. Cool. Mitäs vaan juostaan sinne? Ammutaan kaikki. Kaikki paskaks vaan. No ihan jees! Ei ne ees osu. Oliko tässä himmet staminat? No en tiedä. Jos metsään haluat mennä nyt, niin takula yllätyt. Sieltä tulee robotteja, perkele. Miten ne näkee vielä? Miten ne näkee vielä? Auttaako tässä, kun menee kyykkyyttä? Onko se niin stealth-juttu? Mä en tiedä. Miten se lähellä mennyt olla? Ei jumalauta, jumalauta, man! Juu, täällä on kuin tunkki. Tunkki kuin tankki. Ah, tuleeko se lisää jostain? No totta kai. Totta Mooses. Ovi nyt saatana kii. Ovi kii. Mikäs toi on? No mä oon aina halunnut tollaista. Jos me ollaan ihan hiljaa täällä. Me ollaan tuolla. Ai Jeesus! Mistä se ampuu? Onks toi yks semmonen? No totta kai. Täällä on ovi auki. Eipä toimi enää! Mulla on
Hui hinulla. Miten helvetissä se osut tommosesta pikku rööristä? Aa. Hello? Räihällä paskaks. No! Can play mouse, please? Voi herra Jeesus. No on sielläkin joku runkku, saatana. Oliks se nelosas? Jou. Sä että haulikulla perseeseen niitä, saatana. No niin, kukaan ensimmäinen. Hello. Seuraava. Hui, hillo! Henki kaikki, perkele! Eikö mitä helvettiä? Otikin kaikki, varmaan. No mulla luotu. Lähe karku! Lähe karku! Saatana. Mitäs sulla? Kaikkee siisti turhaan. Mistä se tulee? Häh? Ja siihen tulee tuo yksi runkku, saatana. Hei, eiköhän tuntut pois riittää pikkuhiljaa. Onks takanakin joku? Ei jumalauta. Ei jumalauta. Minä lähden menee. Ime paskaa. Onks täällä? Loppuks mut hiilinki. Juu. Se on nyt täällä jossain vielä ihan helvetistä lisää, niin... Olis mun haulinkoa paukku vielä. On nyt. Noni! Nyt! Musiikki ainakin loppu, niin katsotaan mitä tapahtuu. Oliks mun hiilijuttu tää jossain? Tuolla. Saatetaan tommonen. Oli kyllä aika Jeesus. Jeesus meno. Ai niin, mulla on niitä uusia paukkuja. ACP, HP. ACP, fucking munajuttu. Et varmaan nähny. Miksi peleissä ei pysty liinaa enää? Mua vähän harmittaa. Okei, se menee tuolla. Niin voiko mennä tänne? No en voi, kun siellä on lisää niitä. Tuo on muuten iso. Hehe. Level gain. Hei, katsotaan vähän niitä skill fucking pointteja. Missä ne näkyy? Inventaario. Combat, aim speed, reload speed. Stamina amount, recharge. Saanko mä tämmösen? Ostetaan tommonen. Saanko mä lisää? En saa. No, semmonen osti. Okei, jos mä... Oh shit, et semmonen... Näytän metsän siimekseen. HP on niinku hollow point. Noi F-minit kyllä varmaan parempii tota... No en tiiä.
niinku armori vastaan. Kuka se mun näki? Ei pysty näkemään. Ei täällä joku teltta. Jollakin on teltta pystys. No et varmaan näe yhtään mitään. Mä kuulet sen. Se aistii mut, haistaa mut. Hiki vaan haisee, kun ollaan juostu metsässä. Kuinka paljon täällä on mörköjä? Ai mitä fakki? Ai se oli tommonen. Moro. Ihan hiljainen. Mä katsoin, mikä helvetti sinun. Mennään tänne. No mikä nyt on jossain? No en tiiä, minä menen tänne. Täällä on farmi. Onks tää taas sitä mulkku ihan horna? Okei, okay, destroyed machines roaming at Stenhagen farm. Okei. Okay. No minäpä destroyan kaikki, mulla on kokemusta. Kokemusta löytyy niin suotanasti. Ei olis mun tähän uusia paukkuja. Ei oo. Nää on lintupaukkuja. Ei varmaan näin. Ahaa. Kyllä se varmaan näki. Mutta mitäpä helvettiä? Osaatko tulla tänne näin? Osaa! Tui tui! Tuu vähän lähemmäs, mä ammutan tämmösen haulikon, saatana. Täällä on kukko. Hei, hei, kato, mitä kukko? Tai mikä? Saatana! Hehe, vähän voisin halua tommosia helajuttuja. Pääseks tästä? Hei, ei pääse. Mihin sä menit? Hyvin on mun kaikki ohi. Yo, oh shit bitch! Mikä ninja sieltä tuli, saatana! Jumalauta. Ei sit enempää. Jumalauta, kun loppuu tommonen elämä. Elämä loppuu. Anna mulle helaa. Ujuma, siinähän niitä on. Menikö se automaattisesti nielos, vai pitäisi assaa ne uusiksi? Mis mä oon? Täällä. Hetkinen. Tuolla. Joo, pitää assana. Miksi tein muina automaattisesti? Noniin. Tekstiili. First AD. Thank you.
Apua. Ei onkin jumi. Mitä nää on? Halo? Flare. Jossain täällä on joku vihollinen vissiin vielä. Oliks tää sovi? Juu. Onks tää mitään? No. Okei, käydään vähän kattoo, mikä tuolla on tuolla. Tonne kun pitää mennä. Onks tää joku pääbossi? Eikö se on tommonen? Open door. Close door. Any clues? Tuo on joku juttu mä... Mitä helvetti mä tein? Noni. Newspaper. Onks mun pyssy jossain perseessä? Tuolla. Joo. Nyt se on kyllä. Yes. Okei, yksi kulu pitää löytää vielä. Mulla on täällä. Täällä jossain. Sale tulee kuin hyppypelästys kohta. Kaikki vaan mulle. Tässä pääset pihalle. Juu. Niinku pitäisikö täällä olla jotain hinttejä? Vai missä ne on? Vai onks niinku yleisesti tää farmi? Mä käydään kattoo tää toinen. Täällä oli ku runkvisti. Ui helvet! No ei paljon näkynyt mitään tää. Tuolla on joku juttu. Hej, jag hör ju. Det har varit jävligt stressigt här. Vad tusan är vi någonstans? Alla boende i området måste ta sig till Salthamn omedelbart. Ring New mission. Kyrkan och kolla om han kan köra er. Han vet att pappa inte kan köra längre. Ja, jag måste gå. Vi hörs sen. Tonne pitää löytää. No huhu, hirveän pitkä matka. Joo. Pystytkö seiva? No en mä tiedä. Alrighty, alrighty. Ihan mielenkiintoinen peli kyllä. Pistät me waypointit tuonne läpän. Joo. Voitsko me jättää tää tähän näin? Ehkä, katsotaan. Mikä tos mun helan yläpuolella tos sydän juttu? Onks mun stamina? No en tiedä. Hirveesti tää ähisee kyllä. Kyllä se varmaan on joku stamina juttu. No on se. No nyt on taas staminaa kuin pienessä hevosessa. Käydään vielä vähän täällä katsoa, mitä tää tapahtuu. Katsotaan, jos löytää semmonen iso, iso helvetin mörkö. Sitten käydään vähän kutittelee sitä. Ei löydy haulikkopakkuja. Otetaan sitten helat täyteen.
No johon se nyt ähisee. Onks toi vihollinen? Eikö se on puu? Mennään sitten tuo kaukana. Katsotaan, se on kuin helvetin iso robotti. Tää kyllä voisi olla siisti peli multiplayerina. Vaikuttaa ihan makeelta. Okei, missä täällä on iso robo? Onkin tuolla jotain. Okei, let's go. Oh god, man! Nyt rytistää niin saatanasti. Ammutaan kaikki paskaksi. Sain Sale ainut semmonen iso robotti siellä yhdessä paikkaan. Ja täällä on iso auke, nyt tää onkin vesialue. Ja oliks tuolla joku? Nyt tää on rikki. Juus, siellä on. Oh god. Volvo ja Saabi ottanut yhteen. Hei, täällä on Sale joku. Eiku toi auto. Skope. Mistä pistoolis on? Tää haulikko. Yo. Onks tää nyt meidän kylä? Onks tää joku safe house? Ai niin, mulla on tasko. Take all. Juu. Oh god, mitä hänet? No! Onks tää niinku safe house? Cool. Halo? All right. Semmon. Okei, hei nyt. Jätän tää episode tähän näin. Tää video tähän näin. Ja tsekataan joskus jotain muuta. Tää oli kyllä ihan siisti peli. Ai jumalauta. Ja tosiaan pitää mainita, että mä sain sain muovipullolta tän näin. Ihan ilmatteeks. Silloin oli ylimääräinen kiini. Anta mulle. Ja mulla oli wishlistillä tää, niin. Niin.
Thank you very much, sir. Thank you. Mut nyt! Jätetään tää tähän näin. Tää oli aika siisti peli. Tää olisi kyllä ihan magea niinku multinakin varmaan. Ja tota... Joo! Ei oo muut. Hei, kiva kun katsot video. Tää vaikuttaa aika pitkät jutulta. Mä en tiedä. Mä en tiedä miten tää toimii. Missä tässä niinku loppuu tää homma. Niin. Jätetään tää tähän näin, ettei tää ihan hirveen pitkäksi levittää peli. Tai siis tää video. Mä en tiedä. Tässä ei vissiin pysty seivaa. Eikö tossa onkin continue? Katsotaas. Exit to mine menu. Oh god, siinä luki, että unsaved process will be unsaved. Päätään semmoista. Katsotaan mitä continue sanoo. Ei seitan, ollaanko me täällä? Ollaan me täällä. No ei siinä mitään, hei jätetään tää tähän näin. Kato jos joku päivä tulee lisää tätä videoa. Tätä peliä. Niinku videon muodossa. Ja tota, joo. Hei kiva kun katsot video, oli aika rankkaa peli. Rankka peli oli kyllä. Ja tota... Ei mulla ihmeempii. Nyt tää ei... Video loppuu tähän. Ja tota, tsekataan taas ensi kerralla vähän lisää. Jotain. Jonkunnäköistä peliä. Tätä tai jotain muuta. Tai sitten ei mitään. Mut se on niinku silleen, että niitä tulee jos tulee. Mut ei tuu jos ei tuu. Ja tota tolleen. Okei, ei mun muuta. Nähdään. Mo. Miten tämmönenkin?